Tää on Aapon kanssa juomat. Hyvä. Mutta ottakaa nyt sitten sen verran, että riittää sille sulhallekin. Ei Jani juo. Kun mä oon seremoniamestari, niin kaikki juhlii. No totta kai. No, mitäs arvon seremoniamestari on muuta ohjelmaa suunnitellut? Pitäydytään ihan klassikoissa. Strippareita nyt ainakin. Eiks ne oo vähän kornea? Sääntö numero 1. Kauniit vähäpukeiset naiset ei ole kornea. Nimenomaan. No niin, kato nyt, meidän älykkökin on tätä. Totta kai. Tarvitaanko jotain ruokaa? Joo. Työ on kauhean nälkä. Noniin, hoida. Jimi laittaa saunan tulille. Selvä. Mutta pidä tällä kertaa se tuli siellä kiukaan alla ja luukun takana. Niin, mutta sehän on kyllä sähkökiuas. Mutta miten me saadaan roudattua se Jani sinne paikalle? Se on teidän homma. Tässä on mun numero, jos tulee vielä jotain kysyttävää. Joo. Joo. Mä otettais hei palkka etukäteen ja käteisenä. Niin on. Onko sulla jotain toiveita shown suhteen? No ei nyt mitään sen ihmeellisempiä, mutta muistakaa nyt, että se on kuitenkin meidän sulhasen sitten viimeinen ilta elämän rientojen parissa niin sanotusti. Totta kai. Eipä varmaan muuta. Hyvä. Moi moi. Semmonen juttu, että se on aika ujo poika. Pojat on musta ihania. On. Jani, hei! Mitä? Nukkuu. Ai sori. Joo, niin valmistaudupa henkisesti siihen, että illalla sitten juhlitaan. Ei teidän tarvii. Eikö me halutaan? Sun ystävinä meillä on velvollisuus. Ja mä haluan olla huomenna skarppina. Älä oo tylsä. Hei, meillä on suunnitelmat ja kaikki. Voittehan te juhlia. Polttareita ilman sulhasta. Hei. No mä oon tänään pojan kanssa, kun Krista ja tytöt on järkännyt Vilmalle jotkut bileet, niin... Eli sulle on niinku ihan okei, että Vilma juhlii kavereitten kanssa, mutta sä et saa. Älä viitti. Mies, hei, kyllähän Väpikselle nyt löytyy joku hoitaja tosta. On tossa nyt Aino ja Asko ja Minna ja Joo, mutta ei nyt vaan hirveästi polttarit kiinnosta. Sori. Miten se voi olla noin neiti? Mitä sä oikein ootit? Janihan on just tommonen. No joo, mutta kerran elämässään on se polttarit siis. Jimbo, kerro mulle, miten me saadaan Jani sinne paikalle. Kaapataan Väinö. Joke. Tuossa on pointti. Siis, ei Väinöä, mutta meidän pitää iskeä se heikkoon kohtaan. Joo. Niin, Aleksi soitti. Joo. Siellä levyyhtiössä oli kuulemma jotain toiveita sen sinkun suhteen. Okei. Joten mä ajattelin, että pitäisi pitää bändipalvelu. Noniin, no mut sanotte vaan milloin, niin kyllä mä pääsen. Käykö sulle tunnin päästä soittoluokassa? Tiedän, että se on vähän nopea varoitusaika, mutta haluaisin eka puhua vielä Kikan kanssa siitä meidän biistä. Täh? Mä haluaisin, että sä laulat. Minä? No mut entäs Emmi? Jää, se toimii miehen äänellä paljon paremmin. Ja sitä paitsi Emmihän teki sitä omaa biisiä. Aha. Okei. No, mitä jos mä ottaisin pojan mukaan? Se voi olla kyllä vähän huono. Tai jos me renotaan sitä biisiä. No okei. Mä tuun. Enköhän mä saa tuolla jonkun. Okei, no mut hei, nähdään. Joo, nähdään. Moi. Haloo. No niin. Hei, päästäkää. Noniin, eli sulhanen on nyt ryöstetty. Onks tätä nyt yhtään fiksummin, jos voinut tehdä? Hei, mä yritin, muistatko?
Hyvät herrat, tervetuloa, tervetuloa, tervetuloa. Saanen julistaa, että tänään on hyvän ystävämme Janin viimeinen poikamiespäivä. Siksi tällaisena liikuttavana hetkenä minulla on teille yksi viisauden sana. Bileet! Kyllä me oikeesti halutaan, että sä laulat sun biisin. No joo, tää olis mun nyt silti pitänyt arvata. Niin ois, mut sit sä et olis sä. Nei kun otat siinä! Ota! No, joka tapauksessa ehdotan maljaa Janin herkkäuskoisuudelle ihmisen hyvyyttä kohtaan. Skål! Janille! Janille. Sauna palaa. Aha, ja sulla on liekeissä. Noniin, okei, otan nyt tosta. Jimi, se on sähkökiuas. Kyllä mä nyt sen tiesin. Mun lähtee nahka irti kohta. Tää on vasta alkua. Saunamiseen vai mitä? Jätkät. Haisi mihin nuoremmaksi vähän lisää juotavaa. Pääsi loppuun. Ei, mulla on tää jotain. Ei, tätä! Jaha. Otetaan taas sulhasen. Ei, ei. Se kuuluu tähän hommaan. Ota. Todella hyvä maku. Eikö sä todellakaan aja? Edelmäinen. Ei, kyllä kiitos. No, mikä meno? No itse asiassa mitäs vielä kerkee karkuun? No, mä itse asiassa ihan oikeesti haluan naimisiin Vilman kanssa, että... Niin tylsää ja kaunista ja ennen kaikkea tylsää. Joo, sen tajua jätkä on maailman nuorin vanhus. Omissa polttareissa ottaa pikkusen pissää, ei se nyt ole vaarallista. No, okei. Mutta se on sauna, joka janottaa. No niin, nyt otetaan Janille. Missä kai se taksi oikein kuppaa? Taksipula. Äijät, sulhanen käski ilmoittaa, että seksi vie ja taksi tuo. Aika syvämietteisesti sanottu, Jani. Ei tää sulhanen kyllä enää ottaa mitään. No, tolle, että lopettaa tuollaisen neiteille. Jani sanoi, että lopetan neiteilyn. Miksi me ei jäädä tänne, kun meillä on täällä vielä juotavaa? Koska? Koska meillä on ohjelmaa. Niin kuin kaikissa sivistyneissä illanvietossa kuuluu. Seksi vie ja taksi tuo. Hyvä musiikkia. Seksi vie Ja taksi tuo, Friederi mua liikuttaa. Jimbo! Istut siihen nyt. Kari ei vaan menossa naimisiin. Tiedään. Ota! Mistä? Soita sitä! Mikä se on se? Ai, Chinkki. Niin.